Eli tässä videossa puhutaan tämän kanavan asioista. Ja tää kanava ei ole enää Oliver ja Onni-kanava, vaan mun kanava. Ja sitten mulla on editoija. Sajamaan. Puhutaan siitä. Elikkä siis tästä kanavasta mä poistan kaikki muut videot, paitsi semmoset, missä minä olen. Ei Onni. Ja niissä missä on Onni on ollut, niin mä poistan. Ja tästä kanavasta mun on kanava, eli Oliver. Laittakaa tonne kommentteihin hyvän nimi tänne YouTubeen, ettei olis vaan Oliver. Mä mietin Opilix, koska Opilix on mun lempinimi. Mutta nyt en voi mun editoida pistää jotakin, jos haluaa. Mä oon editoija, mä editoin nää videot, sit mä teen nyt pikkukuvat kans kaikki videoihin ja mä kirjoitan jotain asioita niinku tekstinä, niinku kuvaukset tai jotain otsikoita. Siinä on koko mun juttu, mitä mä teen. Moikka! Ja moikka kaikille!